Morjes! Mäkin päädyin hankkimaan tämmöisen suositun Savotta jääkärirepun ja ajattelin vähän puhua tästä. Mä tein tähän jo pari lisäystä ja mulla on aika selkeä ajatus siitä, että millä tavalla mä aion tätä käyttää. Katsotaas! Tämä jääkärireppuhan on hyvin yksinkertainen ja pelkistetty reppu tavallaan, että siinä on yksi iso 30-litrainen säiliö. Ylipakkaaminen on kylläkin sikäli helppoa, että tämä kansiosa nousee, sitä pystyy nostamaan tuossa, että se on remmeillä ja soljilla kiinni täällä niin kuin selkäpuolella. Tässä kansiosassa on tasku, mutta siihen ei pääse repun ulkopuolelta niin kuin yleensä repuissa, vaan vetskari on siellä kansiosan sisäpuolella ja se on vähän semmoinen kätkötasku tavallaan sitten. No molemmin puolin reppua on 2 kompressioremmiä ja näillä pystyy sitten sitä repun tilavuutta säätelemään ja kiristämään sen repun, jos siellä tavarat hölskyy liikaa, niin pystyy kiristämään sen tiukaksi paketiksi sitten. Tässä kulkee pitkä vetoketju, joka avaa sitten repun koko matkalta ja siitä pääsee suoraan sitten repun sisältöön käsiksi. No sitten täällä alhaalla on vielä tämmöiset niin kuin ns. Juomapullotaskut. Nämä on tosi matalat ja tämmöiset, tänne ei mitään kovin ihmeellistä pysty säilymään. Eli idea repussa on se, että siinä on yksi iso säiliö ja ulkopuolelle tarvittaessa sitten kiinnitellään lisätaskuja, jos tarvii, että tässä on tätä molle-rivastoa sitten vaikka kuinka paljon tässä repussa. Repun selkäpuoli näyttää tältä. Selkää vasten tulee tämmöiset aika kapeat ja korkeat pehmusteosat. Täällä selkämyksessä on kova levy, joka auttaa reppua pysymään muodossaan. Nämä olkaviilekkeet on tällaiset leveät, pehmustamattomat ja tosi tämmöiset niin kuin jämäkät. Ja nämä on hyvin muotoiltu. Toi reppu asettuu harteille oikein hyvin. Tämän repun hienoin ominaisuus on tämä tukeva ja oikein hyvä lantiovyö. Ja tässä on selkeästi haettu samaa mallia ja tyyliä kuin Savotan rinkoissa. Eli täällä on tällainen kunnon niin kuin tyyny täällä repun alaosassa, joka tulee sitten alaselkää vasten. Ja tää istuu niin kuin tuosta lantiolta oikein hyvin tää reppu ja paino tulee tosi hyvin sinne lanteille, mikä on tietysti tarkoitus. Tässä näkee tämän repun kansiosan taskun vetskari. Reppu suljetaan 2 tämmöisellä narusululla hyvin yksinkertaisesti. Toinen on tällainen niin kuin ohuempi sisäosa ja toinen on sitten tämä varsinainen päällyskangas. Repun sisältä löytyy sitten vielä kiinnitys tuolle juomarakolle ja sitten tällainen joustosulkuinen tasku, mihin voi laittaa sen rakon tai jotakin muuta tavaraa, minkä haluaa pysyvän mahdollisimman kiinni selässä sitten. Tässä on tarra-kiinnitys ja kun tuon avaa, niin siitä pääsee käsiksi sinne levyyn, mikä on tuolla selkämyksessä ja sen levyn saa sitä kautta poiskin. Ja tässä näkee tämän repun sivuosan pitkän vetoketjun. Se avaa koko repun kyljen tästä suoraan näin. Nämä kompressioremmit ja nämä repun varsinaiset sulkuremmit on kaikki tosi pitkiä ja näiden avulla voi kiinnittää tavaraa sitten tähän repun ulkopuolelle. Myös tänne pohjaan, koska nuo sulkuremmit alkaa jo tuolta repun pohjasta. No mä päädyin kuitenkin laittamaan tänne alas tällaiset vanhan liiton nahkaremmit pistosoljella ja tähän mä sitten ajattelin kiinnittää joku makuupussin, villahuovan tai vaikkapa päällystakin sitten. No tähän repun toiseen kylkeen mä laitoin tämmöisen pikkutaskun, koska mä kaipaan pikkusälälle jotakin erillistä lokeroa. Ja tämmönen soveltuu siihen hyvin. Tää on Miltekin joku 10 tämmönen lisätasku. Nyt mulla on täällä parit tulitikut, taskulamppu ja yleensä kun kuljen mettässä, niin haluan myös puhelimen avaimet ja tämmöiset niin kuin jutut sitten pois taskuista ja mieluummin sitten tänne repun pikkutaskuun. Tällä tavalla tällainen huopa kiinnittyy hyvin tänne repun alaosaan. Se on tosi jämäkästi tossa ja se ei ole tiellä lainkaan, että tämä repun pitkä vetskarikin aukeaa ihan tänne alas saakka, vaikka toi huopa on tossa. No tässä asiassa en ole vielä ryhtynyt toimeen, mutta mä ajattelin, että mä lyhentäisin ehkä näitä pisimpiä remmejä, koska mä ajattelen, että se ylipakkaaminen olisi mukavampi tehdä niin kuin tämmöisillä erillisillä remmeillä eikä näillä repun omilla, mutta tää on nyt vielä mietinnässä.
Erittäin hyvä reppuhan toi on ja tykkään etenkin tuosta lantiovyöstä, että se on tosi jämäkkä ja se tuo kunnolla painon tonne lanteille ja pois hartioilta. Ja se on tosi tärkeää sitten etenkin pidemmillä patikoilla. No materiaalithan on tosi vahvoja tuossa ja ainoa semmoinen särkyvä osa tuossa repussa on ehkä noin muovisoljet, jos astuu vahingossa päälle tai näin. Mutta niitäkin saa sitten vaihdettua. Joo, eiköhän ton kanssa tuu tehtyä monet reissut ja hieno juttu, että toi on Suomessa valmistettu tuote ja toivottavasti saadaan lisää tämmöisiä hyviä juttuja ihan täältä koti-Suomesta.